Siellä se menee. Se lähti Urheastin matkaan. Urheastin vene lähti. Matajoen yli. Se on melkein toisella puolella. Vittu. Hei, muuten menee toiselle puolelle, niin me saadaan se takaisin. Ja siellä se on! Uhu. Ei oteta sitä. Se jäi. Urheasti lähti matkaan. Se jätetään suurestaan se. Ei, se lähtee. Mä unohdin tussin kotiin. Mä lainain kyllä, jos jollain olisi tussi. Onko sun synttärilahja valmiin? Joo, se lähti. Onko sun synttärilahja valmiin? Ei oo. Se jäi tohon kiinni nyt. Ota Herman nimmari.